Mä olin 19-vuotiaana kesätöissä Tampereella Särkänniemen huvipuistossa pelien hoitajana. Ja sain hyvän oppitunnan siitä, mitä tarkoittaa heikko työmarkkina-asema. Oli helteinen heinäkuu ja huomasin, että jäätelökioskilla oli se sisälämpötila aivan kohtuuton. Ja kävin mun omalle esihenkilölle sanomassa, että mun on vaikea hyväksyä, että jäätelökioskossa tytöt joutuu tekemään töitä sellaisissa olosuhteissa. Ja mun esihenkilö sanoi mulle, että voi, 1000 Tampereella teiniä on takana jonossa tulemassa tänne, että kyllä täältä pois pääsee, tuossa ovi. Silloin mä ymmärsin, että minkä takia tarvitaan AY-liikettä ja joukkovoimaa.